smartphones and other handheld electronic devices may be used from gate to landing in flight mode and in normal mode after landing. All other electronic devices, including laptops, must be switched off and stowed for takeoff and landing. Make sure that your armrest is in the down position and the window shade is open. Please raise your seat back to the upright position and stow your table. Your safety belt is fastened by inserting the metal. Kunnes turvavyöhykevalo on sammutettu ja kone on täysin pysähtynyt. Odotetaan, ettei mitään pääse putoamaan, kun ollaan pyörryhluukkuja. Toivomme teitä liittyneet tällä Finnairin ja Vanvöiden ennalla. Oikein miellyttävää ilanetkoa. Kiitoksia ja tervetuloa toistekin. Ja paikallinen aika on 20:30 tuota mika. Erikon Stockholm-pihana Svigrelvestä Pasjöre. Me venikasit päännetteen käsittelytänä paskentaan. Pysyksytään aspektissa päännetään tämän tien. Ja fysiikkinä, Donio Vapakaan, mukana saatiin ingettiin
Vi hoppas att ni har blivit som vårt på Finlands slott och Vangöösbyrkan. Vi säger tack och välkomna upp där och träd i fullsvarkvällen. Rullokalan bilen är strax 23. Och så tar man tillbaka till Stockholm Arlanda Airport. Cabin crew, prepare for get around. Cabin crew, take your order, Bosch says.